Onpa tosiaankin epäselvä tuonne tänne. No nyt se tarkentuu. Mitä? Jumalan armoja. Rauha. Rauha, rauha. Nyt ei jostakin syystä lähde täällä, kun puhutaan. Meni sarhaamiseksi tämä kokkos. Joko on? Nyt jo kuulut. Jumalan armoa ja rauhaa ja ollaan tervetulleita tähän sanan ja rukouksen iltaan. Ja tänä iltana on jo monta sanoa ja monta rukousta ja toivottavasti monta lauluakin löytyy, niin saadaan sitten tietää semmoinen yhteinen ilta. Eli tämä ensimmäisen laulun jälkeen Maria tulee sitten sanomaan jonkun sanasen ja johdattelee mitä alakurukkoukseen ja päästään sitten sillä hetkellä jo ensimmäiseen lattaukseen. Sitten lauletaan laulu ja sitten sen jälkeen tulee Juha sanomaan. Hänellä on yleensä sydämellä semmoinen jämerä sana ja sitten taas lauletaan laulu ja sitten Heikki. Niin. Siellä netin äärelläkin kuullaan, että miespoveria on, ja sitten sen jälkeen pääsettä naispoverit esille. Eli Jumala on pyhä. Kun serafit lensivät, niin ne lentäessä sanovat pyhää, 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 Herra Sebaot. Mitä varten ne sanoo 3 kertaa pyhää, pyhää, pyhää? Sen takia, koska me vain yhdesti sanottaa, niin se tarkoittaa, että se on niin kuin normaali pyhä. 2 kertaa sanotaan pyhää, pyhää, että toistetaan Raamatussa, se tarkoittaa, että se on jo niin kuin supere juttu. Ja sitten kun sanotaan 3 kertaa pyhää, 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 niin se on mega pyhää. Se on valtavan pyhää. Siis ylipyhää, niin pyhää, ettei se pyhempää voi olla. Pyhää, pyhää, pyhää on Herra Sebaot. Ja sen pyhän Herra Sebaotin nimessä, Jeesuksen nimessä, me aloitamme Israelin Jumalan nimessä tämä ilta heti. Ja ollaan kiitollisia siitä, että hän on meille antanut elämän ja olemisen tällä paikkakunnalla ja saadaan olla hänen todistajansa ja julistaa tätä ilosanottaa. Aina maan ääriin saakka. Kauvassa on kuulemma kaikunnan etäin pienen seurakunnan ääni, jos kuuluu Tantepeista ja Amerikasta ja Espanjasta, Ruotsista, tuolta kaikkialta maailmasta. Että semmosia hippuja on vaan viiksellä kuhmassa. Niin se tuo Ari Paloheimo oli yhden laulun semmoisen, että meistä tuli muuraneita, meidän piti muuttaa maailma, ei meidän piti, vaan meidän täytyy muuttaa maailma. Eiku, meidän täytyy muuttaa maailma, ei täydy, vai kummin vai se sanoo se. En muista sitä, kun minä en ole niitä rallia nykyään. Niin Ari Paloheimo sitten lauloi, että meistä tuli hikkuleita, uskovaisia pastoreita, nuorisoiden tekijöitä. Meidän täytyy muuttaa maailmaa. Se oli kuten piti. Meidän piti muuttaa maailmaa, joo. Eli meidän täytyy muuttaa maailmaa. Niin ollaan semmoisen maailmanmuutoksen illalla tänä iltana. Taivaan Isän saapi meissä valtaa ja muutetaan maailmaa. Ei me koko maailma varmaan voida muuttaa, mutta yhden ihmisen maailma aina pystyy muuttamaan sen paljon. Jumala sanoi, pyhä nimeni on. Thank you.
teille kaikille. Rauha. Tämä kevät oli ihanaa aikaa muuten, mutta se on aina kun nenä on tukossa ja hengitys ahtaa, mutta onneksi on keksitty niitä antihistamiineja, niin vähän pärjää paremmin sitten. Mutta tämä Luterin ensimmäistä kirjeestä, kolmesta jakeesta luen sitten. Yhdistys olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeutunsa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävän toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta, turmettumattomaan ja saastuttamattomaan ja katoamattomaan perintöön, joka on taivaissa on säilytetty nyt teitä varten, jotta Jumalan voimasta uskon kautta varjelutte pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana. Sen tähden te riemuitsette, vaikka te nyt, jos se on tarpeellista, vähän aikaa kärsittekin murheita moninaisissa kiusauksissa, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksessa havaittaisiin paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan ja koetuu siis kiitokseksi, ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Häntä te rakastatte, vaikka te ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe. Ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastunulla ilolla, sillä te saavutatte uskon päämäärä. Silloin pelastuksen. Se on jotenkin tuossa pääsin se aikaa ja nyt viime aikoina niin on tosi paljon pyörinyt mielessä se, että miten Jeesus siellä Getsemaanessa, hän uhrasi itsensä siellä ja hän hikoili verta ja hän taipui isän tahtoon. Hän rukoili, että menkää tätä malja minulta pois, jos ei saa sinun tahto, mutta ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä isä. Ja sitten kun Jeesus sinne Golgatalle vietiin, niin jotenkin sitä ajattelin, että kyllä siellä minäkin olin huutamassa, että ristiinnaulitse ja minä pääsemässä ja pilkkaamassa häntä. Mutta Jeesus tahtoi nöyrkeä ja tahtoi, että me kaikki pelastuisimme. Antoi henkensä meidän kaikkien puolesta, että me pelastuisimme. Missä ihmeessä me oltaisikaan tänä päivänä, jos hän ei olisi siinä, että sitä ollut valmis antamaan ja luopumaan omasta elämästä ja kaikesta siitä jumalisuudesta ja kaikesta, mitä hän oli. Mut, niin samalla tavalla mekin, ainakin minä tuntuu tällä hetkellä, että olen valmis luopumaan kaikesta muusta. Kun oma syntisyys ja syyllisyys painaa, niin on valtava arvo luovuttaa kaikki sinne ristijuureen ja sanoa, että Jeesus Jumalan poika, sinun minä uskon ja tahdon ottaa vastaan sinun sovitustyösi ja armosi ja pelastuksen. Ja anna anteeksi mun syntini. Tuntuu, että joka päivä aina saa miettiä ja olla, että Jumala rakas, että taas minä kompastun ja taas minä olen tehnyt väärin ja aina näitä tulee ja eikö tämä ikinä lopu tämä. Ja sitten oli tuossa yksi aamu, oliko se maanantai-aamu, niin heräsin sellaisen lauluun, että kohta näemme Jeesuksen luona valtaistuimen. Oli niin aivan valtava ihana semmoinen herätä sellaisen, että kohta se päivä koittaa, että ei tässä nyt enää monta vuosikymmentä minunkaan tarvitse tarkoa, että kohta se päivä koittaa, että saan olla sillä valtaistuimen edessä ja ylistää häntä ja sanoa pyhä, niin kuin täällä laulettiin, että rukoillaan sitä, että Jumala rakas, täyttäisi meidät kaikki sillä voimalla ja korkeudesta, että voisimme vastustaa syntiä elämässä ja seurata häntä Jeesusta Kristusta puhtaalla sydämellä. Maailmassa ei ole mitään, mistä ei voi luopua Jeesuksen tähden. Herra rakas, kiitos tästä illasta ja kiitos siitä, että saamme olla koolla sinun pyhän nimesi äärellä ja sinun seurassasi, Herra. Kiitos siitä, että olet pyhän henkesi kautta meidän kanssa täällä ja saamme kokea sinun läsnäoloasi, Herra. Herra, kiitos siitä, että uhrasit itsesi, annoit henkesi meidän kaikkien edestä ja sovitit meidän synni. Kiitos siitä, että meillä on elämä ja yltäkylläisyys, Herra, luvassa, Herra, kun ja sinua seuraamme loppuun asti. Herra, kiitos siitä, että saamme silmata myös Israelia tänä päivänä ja lupalla rauhaa Jerusalemille. Herra, tapahtukoon sinun tahtosi tuon sodan käänteessä, Herra. Kiitos siitä. Kaikki on sinun aivoituksessasi, että me voimme rukoilla kaikenlaista ja
toivoa voittoa sinne ja häviötä tänne. Ja näin, mutta Herra, kaikki on kuitenkin sinun kädessäsi, Herra. Herra, kiitos siitä, että me saamme siinäkin taipua sinun tahtoasi, Jeesus. Herra, siunaa tätä seurakuntaa. Herra, kiitos siitä, että olet läsnä täällä. Sillä on jokaista kuulijaa, Herra, tähän jotain. Amen. Kiitos Marjalle herkästä todistuksesta. Isä taivaan, isä suuri, tätä veljeäni kädelläsi siunaa. Isä taivaan.
Jumalan rauhaa. Semmoinen raamaton kohta tullut sydämelle. Markuksen evankeliumi, 5. luku, jakeet 25-34. Ja siellä oli nainen, joka oli sairastunut verenjuoksua 12 vuotta. Ja paljon kärsinyt monen lääkärin käsissä ja kuluttanut kaiken omaisuutensa saamatta mitään apua, pikemminkin käyden huonommaksi. Tämä oli kuullut Jeesuksesta ja tuli kansanjoukossa takapäin ja koski hänen vaippaansa. Sillä hän sanoi, kunhan vain saan koskettaa edes hänen vaatteitaan, niin tulen terveeksi. Ja heti hänen verensä lähde kuivui ja hän tunsi ruumiissansa, että oli parantunut vaivastaan. Ja heti kun Jeesus itsessään tunsi, että voimaa oli hänestä lähtenyt, kääntyi hän väkijoukossa ja sanoi, kuka koski minun vaatteisiini? Niin hänen opetuslapsensa sanoivat hänelle, sinä näet kansanjoukon tungeskelevan ympärilläsi ja sanot, kuka minun koski? Mutta hän katseli ympärille nähdäksensä, kuka sen oli tehnyt. Niin nainen pelkäsi ja vapisi, koska hän tiesi, mitä hänelle oli tapahtunut, ja tuli ja lankesi maahan hänen eteensä ja sanoi hänelle koko totuuden. Mutta Jeesus sanoi hänelle, tyttäreni, sinun uskosi on tehnyt sinun terveeksi, mene rauhaan ja ole terve vaivastasi. Siinä oli nainen sairas, voi sanoa varmaan, että kuolemaan sai. 12 vuotta kärsinyt vaivaa, jos ajattelisi omaa elämää 12, mutta se on pitkä aika. Pitkät on päivät, pitkät on tunnit, minuutit, viikot, kuukaudet, vuodet. Ja hän oli kuullut Herrastamme Jeesuksesta Kristuksesta, näin sanoo pyhä sana. Ja siellä oli varmasti aloitettu rukoustaistelu. On oltu polovillaan, kädet kohotettuina. Vastausta ei tullut. Ja kaiken omaisuutensa hän, niin kuin Raamattu sanoi, oli kuluttanut sen aikaisen Israelin lääkäreihin, puoskareihin. Ja jos ajattelisi tänään nykypäivänä Israelin erikoisjoukon lääkäreihin saamatta apua, ei minkäänlaista. Ainut kenen puoleen hän kääntyi, hän tiesi, että kuka häntä voi auttaa, Herramme Jeesus Kristus, Israelin pyhä Jumala. Ja sitten hän päätti, menikö hän omassa voimassaan, tarviko apua. Ja väkijoukkoa oli paljon. Ja sinne varmaan piti tehdä tietä tilaa. Ja hän sai koskea ja voimaa Herrasta lähti. Ja Herra tunsi heti, että kyllä hän tietysti tiesikin, että siellä on rukoiltu 12 vuotta. Että se salattua Jumalalle kyllä on. Hän näkee meidän sydämen tilan ja ajatukset. Niin silloin kuin nyt. Ja opetuslapset nuhtelivat, että täällä on niin paljon porukkaa nyt täällä. Jos nostettu isolla Helsingin torilta metrossa, niin siellä on porukkaa puhumatta miljoona metrokaupungeista. Ja koski ja hän parani. Ja verenjuoksu lakkasi. Ja kuinka niin kuin Herramme Jeesus Kristus, tyttäresi, sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Mene rauhaan ja ole terve vaivaasta. Se on rohkaiseva sana meille tänä iltana, meille kaikille. Meillä on kaikilla omat rukoussa anomiset, vaivat, murheet, tuskat. Ja tuntuu, että niitä rukousvastauksia varmaan niitä ei välttämättä heti tule. Mutta on ollut yhteisen Israelin Jumalan tiedossa ja hän päättää niistä. Se voi tulla heti tai myöhemmin. Mutta olkoon Herramme Jeesus Kristus meille jokaiselle, siunatkoon meitä ja koskettakoon meitä tänään pyhän sanansa ja laulujensa rukoustensa aikana. Niin täällä paikan päällä kuin nettiyhteyttä katsoessamme, ketkä siellä olette. Että siunattua heitä meille kaikille. Herrassamme Jeesuksessa Kristuksessa, aamen.
kiitoksia Juha veljeni. Apostolien teossa kerrotaan, että hän meni Samarian kaupunkiin, kuka ei muista, että kuka, kenestä oli kyse. Ja julisti heille Kristusta ja syntyi suuri ilo siinä kaupungissa. Ja minä uskon näin, että meilläkin semmoinen pikkuinen ilon läikähys tuossa kävi huomaten, että mekin joskus on Sallaan mänty ja kokeiltu, että me voitaisiin koskettaa Jeesusta vähän niin kuin huomaamatta. Mutta onneksi Jumala huomaa senkin. Otetaan tämmöinen laulu ja tämän jälkeen sitten Heikki. On se mukava, kun on näin suuri suku, että pystytte sanomaan, että veljiä on ihan pitivin siinä. Netin äärellä oli joille myös rauhan tervehyssiä. Ollaan saatu taas tulla siskoina veljinä yhteen, rakentumaan yhteisestä uskosta. Sitä tarvitaan, sitä rakentumista, aina sinne määräaikaan asti.
Ja tämmöinen on sydämellä ollut, tässä otetaan Luukkaan evankeliumi 18. luku, jakeet 15-17. Ja he toivat hänen tykönsä myös pieniä lapsia, että hän koskisi heihin, mutta sen nähdessään opetuslapset nuhtelivat tuodia. Mutta Jeesus kutsui lapset tykönsä ja sanoi, sallikaa lasten tulla minun tyköni, älkää estäkö heitä, sillä sen kaltaisten on Jumalan valtakunta. Totisesti minä sanon teille, joka ei ota vastaan Jumalan valtakuntaa niin kuin lapsi, se ei pääse sinne sisälle. Me kaikki muistetaan elämässä lapsuusajat. Ei kaikille ne ei ole ollut helppoja aikoja, ei varmasti. Mutta ainakin itse muistetaan sen lapsuusajan, miten onnellista aikaa se on. Miten sitä leikittiin ja mentiin ja uskottiin vaikka minkälaisiin asioihin silloin lapsena ja näin. Mutta mitenkä meidän on tärkeää tässä uskon elämässä, kun me synnyttää Jumalan lapseksi ja me tullaan pienokaiseksi, niin se, että me ei ikinä hengellisesti kasveta liian aikuiseksi, siis tarkoitan tällä sitä, että se meidän lapsen omainen usko, se ei kattoisi täältä sisältä. Sitä me tarvitaan, sitä lapsen uskoa. Ja niin kuin tuo on minusta tästä todella vakava paikka, tuo, niin kuin, että joka ei ota vastaan niin kuin lapsi Jumalan valtakuntaa, se ei pääse sinne. Me tarvitaan sitä lapselta todellakin. Ja silloin kun me uudesti synnyimme, me tulimme Jumalan lapseksi ja mikä se oli se kokemus todella, kun sai uudesti syntyä ylhäältä ja tulla isän luo pienokaiseksi. Ja siitä alkoi se kasvuprosessi, joka jatkuu edelleen. Ja miten mahtava se oli, kun lapsena, kun sä tulit Jumalan lapseksi ja sä huomasit, että kaikki se meidän syntielämä, se upotettiin sinne meren syvyyteen. Ja siellä se on, ystävät rakkaat. Jumala ei muista niitä meidän syntejä. Ja meidän ei pian muistella liikaa sitä entistä elämää. Välillä on toki aina hyvä kuikata sinne Egyptiin, kun ruppee ylpeys tai mikä tahansa painamaan, että mistä meidät on pelastettu. Meidät on pelastettu helvetin porteilta. Ja vaikka ihmiset niitä muistelee ja ne on jo troolareilla menossa sinne meren syvyyksiin niitä tonkimaan vielä, niin pidetään huoli, ettei itse nousta siihen troolarin kyyttiin. Ne on siellä meren syvyydessä. Ja, mutta se on todella niin varoitus, että jos me kasvamme niin aikuiseksi siltä lapsen mieliseltä uskolta, niin minä olen huomannut, että siinä voi olla, että siinä rupeaa siinä vaiheessa niin epäusko, ihmisjärkeily, kaikki tämmöinen tulemaan. Niin kuin tämä ihmisjärkeily, niin ei Jumala meille järjellun, järjenkäyttö on sallittua, mutta näissä hengellisissä asioissa, jos me ruvetaan, niin me huomattaan pian, että me ihmisjärjellä sulettaa ja sulettaa niitä Jumalan avaamia porttia koko ajan. Ja niin kuin miten se lapsenmielinen usko Jumalan lupauksiin on omassa elämässä tärkeää. Tuntui miltä tuntui, näytti miltä näytti, mutta kun me säilytetään se, että Jumalalla on hyvät ajatukset, Jumala on meille jokaiselle se oman polun aukaisu, mitä hän haluaa viedä eteenpäin. Ja mulla tämmönen nousi tässä viikolla mieleen, kun pikkupoikana oli mummon mökillä tuolla Sotkamossa Saksojärven rannalla ja löysin sitten sieltä semmoisen jäiten painaman katiska, minä sen oikko, ja siitä oli pohjakin melkein kokonaan poikkeen. Ja minä lapsen uskolla vein sen sinne järveen ja puotin sen sapsarjoon, että minä voin saada tällä kallaa. Että jos me olisin sen aikuisena tänä päivänä sen katiskan löytäisin ja veisin, että eihän tällä saa enää mitään. Mutta minä pikkupoikana puotin sen katiskan sinne ja sitten nukuttiin mummon kanssa mökillä yö ja aamulla pinkasin sitä kahtomaan ja nostin sen katiskan, vaikka sinne ollut pohjakka, niin tämmönen pikkunen särki oli jäänyt sinne jostain kitusista kiinni sinne silmään. Mä, että näin, tällä voi saada kalan. Ja oli onnellinen, että se oli se kala, vein sen sinne sankon pohjalle uiskentelemaan ja mummolle näyttämään, että tämmönen kala sieltä kuitenkin tuli. Ja, mutta miten se on tässä meidän hengellisessä elämässä, että vaikka se oli se yksi pieni särki, niin mitä kaloille tapahtuu? Mitä Jumalan lupauksille kaikille näytteli, kun niitä pienten alkujen päiviä, kalat kasvaa. Ne kasvaa. Jumala haluaa kasvattaa niitä omia lupauksiansa. Ja Jumalan johdatukset, lupaukset, suunnitelmat, kaikki nämä
kasvaa, kun me lapsenomaisesti niihin uskottaa. Ja niin kuin Pietarissa on ammattikalastaja silloin, ei ole saaneet mitään, että koko yön me olemme kalastaneet, enkä saaneet mitään. Niin Jeesus kehotti, että menkää vielä ja heittäkää verkot sinne veneen oikealle puolelle. Niin Pietari sanoi siitä, että sinun käskystäsi me teemme tämä ja me heitämme ne verkot. Ja verkot repeilivät, kun niitä nostettiin. Jumala voi kasvattaa ne kalat, ne lupaukset. Hän varmasti kasvattaa ne, kun me säilytämme sen lapsenomaisen uskon, sen oman pikkukatiskan kanssa, vaikka ollaankin. Ja sitten muistan, kun ikä tuli lisää ja tuo kalastus on niin kuin aina ollut todella rakkaus harrastus. Viime vuosina on ollut toki vähän vähemmän, mutta sitten muistan, kun isän kanssa oltiin jo ihan ehyvillä katiskoilla, niin joskus niitä kevät katiskoita nostettiin, niin jytinä kävi, kun narusta nostettiin, kun oli haukia täynnä. Niin Jumalan virrassa, kun on meidän ystävät, meidän elämä ja me antaudumme Jumalalle, niin kyllä ne kuule ne meidän katiskat, joskus ne voi jytistäkin oikein, kun niitä nostetaan. Lupaukset täyttyy. Ja niin kuin todella nuo Pietarin verkot. Ja kaikki alkoi, ystävät rakkaat, niin kuin sitä minun kalastusura sitä pienestä säreestä. Ja aina toivon, että voi kun joskus saisin sen 10-kiloisen hauen. Voi kun joskus saisin sen metsästys- ja kalastuskymppikerhoon pirnä kahto. Että näin ne oikeat kalamiehet saapii. Ja ne saapii sen pinssin vielä, sen merkin sieltä. Ja no niinhän sitä pienenä. Sitten se alkoi pikkuhiljaa kasvaa. Ensin tuli sitten muistan 1,5 kiloa hauki. Niin siitä piti vielä kotiin ja valokuva ottaa. Että tästä. Ja sitten alkoi sitten seuraava, oli 3-kiloinen, sitten päästiin jo 5 kiloa, se oli jo mega mahtava, että näin nämä kasvaa. Ja sitten mentiin 7,5, ja sitten vuonna 2011 pamahtoi, niin kahtena peräkkäisenä päivänä prikulleen melkein samasta kohdasta, niin 11 kiloa hauen. Ja sitten tuli ne pinssit, siellä ne on hyllyssä tänä päivänä ne pinssit. Mä näin Jumala haluaa meitä kasvattaa, haluaa näitä lupauksia, kun me rohkeasti mennään näitä askeleita eteenpäin. Joskus ne askeleet on tiukkoja otettavia. Ja just se suurin vihollinen niihin meidänkin uskoaskeliin on löytyy sieltä omaa nahan alta. Se oma minä. Että ei minun kohdalla voi näin mennä. Mutta kun noista pienistä kaloistakin, niin kun Jeesus ruokki 5000 miestä, kun näin Raamattu sanoi, niin siellä oli tuo... Sanottiin, opetuslapsi sanoi, että täällä on poika, jolla on 2 kalaa, 3 leipää. 2 kalaa. Se lähti niistä pienistä kaloista kasvamaan. Ja mikä sai aikaan sen, että se riitti tuommoiselle joukolle, ne kalat kasvo? Se oli siinä, että Jeesus siunasi. Kun meidän elämässä on Jumalan siunaus, ystävä. Kun meidän elämässä me antauduttaa Jeesukselle, Kristukselle, hän on meidän Herra. Hän on luvannut olla meidän kansa ja hänen siunaukset kasvattaa niin, että ne meidänkin katiskat voi jytistä jopa välillä. Ihan totisesti. Näin se on. Ja kun me tuuvan oikeasti se itsemme, se yksi pieni kirkaskylkinen särkili, kun me tuuvaan, niin Jumala voi saada ihmetä aikaan se yhden pienen särjen kautta. Vaikka, ja mitä meillä on tuomisena itse kullekin, niin me tarvitaan siihen sitä lapsen omasta uskoa, että Jumala, sinä voit käyttää minuakin. Sinä voit todella käyttää, että me aina katsottaisi, ei sitä, että me ylpistyttää, ei missään nimessä, mutta se, että me tuumaan se oma ihteemme ja älyttään se, että Jumala voi käyttää minuakin, kun minä antaudun tuon kristinmiehen. Hän on pelastanut minut, hän on vapauttanut, hän on riisunut kahleet, katkonut, niin miksi ei hän voisi käyttää siskot, veljet, meitä itse kutahis sillä paikalla. Ei kaikista tule saarnamiehiä, ei kaikista tule valtavia pastoreita, mutta se pienet työt, ne pienen alkujen päivätkin, ystävät rakkaat, ne on niin tärkeitä. Niitä ei pidä pitää halpana. Ja tuosta Jumalan johdatuksesta elämässä, kun me antaudutaan Jumalan johdatukseen. Miten tärkeää, että me ollaan, ystävät rakkaat, Jumalan johdatuksessa, ei ihmisten johdatuksessa. Jumala kyllä voi puhua ja puhuukin siskojen veljien kautta. Sitä on varmasti monella on kokemusta. Mutta niin kuin minä kun tulin uskoon, niin 2 viikkoa oli uskossa ollut, niin mä että kohta maalliset työt jää ja minusta tulee
pastori, saarnamies, musta tulee sananjulistaja ja outteli, että milloinka Jumala otat ja minä saan heittää konneiden ajamiseen, mutta vielä ei, että 9 vuoden uskossa on jälkeen konneita. Kaikki on Jumalan käessä, hän vie ja hän kasvattaa ja minulle kyllä parhaita sanoa jo silloin, että hei, sun pitää heittää maalliset työt ja lähteä vaan rohkeasti uskossa eteenpäin. En minä ainakaan koe, että minä heittäisin maallisen työn, ellei todella Jumala johdata ja hän näyttää sen tien, että tämä on sinun tien. Sä haluat ottaa koko päivässä sen työihmisen oman valtakuntansa työhön, niin kyllä hän siitä puhuu tarkasti. Hän varmasti johdattaa ja tarvitaan sitä johdatusta. Ja eihän minä, että kun olin 2 viikkoa ollut uskossa, niin siinä vaiheessa ja sitten oli osa sanoa, että sinun pitää lähteä käymään vaikka minkä näköiset raamattukoulut ja näitä en halua missään myössä aliarvioida. Jos se on jokaisella on Jumalan koulu, ne on tärkeitä kouluja myös, mutta en minä ole vielä tänä päivänä kokenut, että minun pitäisi sinne lähteä, vaikka on moni sanonut, että sinun pitää mennä sinne ja tänne ja tuonne, mutta nekin on kaikki Jumalan käsissä, jos hän niin haluaa viiä. Ja ei me voida heti uskoelämän alussa auttaa, kun me ollaan vasta niitä katiskan nieluja ompelemassa siellä langalla, niin heti, että me oltaisiin todella sinne valtamerelle lähdössä troolarilla kalastamaan. Ei näin. Ja tuo Jeremia 31:9 sanoo, että minä johdatan, kun he kulkevat rukoilleen. Se rukous, miten se on tärkeä. Välillä tuntuu aina, että kuuleeko Jumala minun rukouksia. Jotkut rukoukset tulee hyvinkin pian vastaus. Joittain me saadaan auttaa pitkään, todella pitkään. Mutta kun me ei luovuteta, me pidetään sen lapsen omainen usko siihen, että Jumala vastaa ajallaan. Hän vastaa aina omalla ajallaan. Se ei mene aina se meidän sitisen mukaan ne rukousvastaukset. Jumala on oma kello. Katsotaan tämmöinen kuin psalmi 48:15. Tämmöinen jää täällä, että sillä tämä on Jumala, meidän Jumalamme, aina ja iankaikkisesti. Hän johdattaa meitä kuolemaan asti. Hän ei jätä mitään puolitiehen. Kun me pysytään Kristuskalliolla, Kristuksen mukana, niin ei ajeta harhaan. Ei kuule, Jumalan kepsit ei mene sekaisin. Niihin ei vaikuta tämän maailman pyörteet, ei todellakaan. Ja tuo oma esimerkki siitä, että kun hän johdattaa meitä, kun me ollaan rukouksessa. Mulla oli viime syksyä, oli loppukesä, alkusyksyä, kuitenkin, niin lähdin kotitalolta silloin ajelemaan kotiin ja mä heitin herralle tämmöiseen oikein lapsenomaisesti, että johdatapa herra tällä automatkalla tälle matkalle joku, että jolle saan antaa yksi ainoa elämä kirje, kun oli autossa. Ja no niin, minä ajelin kotiin ja kilometrin ennen kotia oli niin auto, konepeltti taivasta kotiin. Ja minä, että jaa, siinä on jollain ongelmia jo ohi. Ja sitten yhtä äkkiä, että no siinä se on se. Siinä se on se rukkousvastaus. Pakki silmä ja perrutin sinne ja minä, että tarvitsetko apua? Sitä, joo, että hän lähti pitkästä aikaa tällä autolla ajamaan ja ei saa virta loppua, että tarvitsen virtaa. Ja minä, että no minä annan virtaa sulle ehdottomasti. Ja sitten mä, että ei ole noita käynnistyskaapelit. Mä, että mä asun kilometrin päästä hän käynnistyskaapelit. Ja tulin ja antoin sitten virtaa siihen autoon ja se lähti käyntiin ja mies oli hyvin iloinen. Ja minä otin se yksi ainoa elämäkirja, että tässä on sulle vielä tämmöistä virtaa, että minä haluan sulle antaa tämmöisen kirjan, missä kerrotaan Jeesuksesta, Kristuksesta, siitä, miten voit sinä löytää perille kotiin, isä voi taivaaseen. Mies oli vähän aikaa hämmentynyt, että minä otan tämän, minä tutkin, mitä sinä olet löytänyt. Ne sanat jäi pyörimään mieleen ihan oikeasti, että mitä sinä olet löytänyt? Ja sitä me siskot ja veljet tänä iltana saadaan oikein makustella niin sanotusti, että mitä me on löydetty. Me olemme tänään täällä kasassa siskot veljettu, kaikki varmasti siitä syystä, että me on löydetty jotain. Niin kun käytän yhden hengellisen laulun sanoja, oikein rakas laulu lapsuudesta asti, niin laulun sanat menee näin, että olen saanut syntini anteeksi, olen saanut syntyä uudesti, olen löytänyt aarteen kalleimman, olen löytänyt Jeesuksen. Voiko parempaa aaretta olla? Löydettiin Jeesus tai Jeesus löysi meidät, kumminko pääsen nyt käypikkään. Mutta näin se on, että se on se aare, se on paras aare, mitä me on voitu löytää. Ainoa todellinen aare, ystävät rakkaat, on tuo aarearkku, tuo Jeesus Kristus, jossa meillä on syntien anteeksi saaminen. Se on tärkeintä ihmisen elämässä, että synnit saadaan anteeksi ja tulee pelastus. Me pelastumme tältä ajalta, mikä koko ajan pimenee.
Ja ystävät, mikä se on tämä meidän aarre? Me sitä aina itsekään niin kuin sisäistä edes, miten valtava aarre se on, että siitä aarteesta täytyy syntyä ja oikeasti valtava ilo meille. Mä oon ennenkin tämän sanonut, mutta niin kuin se on aina rukouksessa, että Herra, anna minun olla ylähuuli uskova, eläkä alahuuli uskova, että aina alahuuli lattiassa mennään. Että meillä on oikeasti, meistä on säteiltävä se ilo, se lapsenomainen ilo oikein. Tuo lapsenomaisesta ilosta tuli just mieleen tuossa, kun olin kotitalolla ja siellä oli tuo velipojan muksu oli sitten ja se velipoika tuli sitä hakemaan. Ja se sanoi, että sinun tuo kaveri oli soitellut, että hän se tulee sinne niin kuin kyllä. Niin voi se tyttö, missä ilossa se oli 4-vuotias. Se oli oikein riemusta, että jes, kaveri tulee kyllä. Ja mä rupesin miettimään, että voi ottaa lapsen illoa, kun hän kuulee, että on tulossa kaveri kyllä, ystävä kyllä. Mikä on meillä? Meillä uskovilla pitäisi olla valtava ilo ja riemu siitä, että meidän todellinen ystävä Jeesus Kristus, hänen tulossa lähenee koko ajan hurjaa vauhtia. Onko meillä vielä ilo? Lainaan semmoista saaremista kuin Raimon rahnasto. Raimo sanoi kerran, että aikoinaan julistettiin, että Jeesus tulee takaisin. Se tuntui, että katot lähtee seurakunnista, mutta miten tänä päivänä? Tänä päivänä. Ja Raimo jatkoi, että Jeesus tulee takaisin suomalaisten parkettilattioista huolimatta. Ja minä jatkan itse siihen, että meidän jalat on tarkoitettu kävelemään kultakatuja. Ei tässä ajassa. Ei me rakenneta tänne mitään, kun paljon kuulee sitä uskovilla, että pitäisi voittaa lotossa miljoonia. Ja voi kun minä voittaisin, mä tekisin sitä ja sitä ja mä lähettäisin sinne ja sinne lähetystyöhönkin vielä. Jumala on kullat ja hopeat ja kaikki, tuhansien vuorten aarteet ja karjat ja kaikki. Ei hän ole suunnitelmia laittanut uskovien lottovoittoon eikä varojaan. Näin se menee. Mutta se mikä meillä on todella se ilo siitä pelastuksesta ja siitä, että meidän matka määrän alkaa jo hahmottua todella siitä, että Jeesuksen tulo lähestyy. Ja sitten tuosta käytän vielä tämmöistä vertausta, että on tämänkin varmaan joskus täällä sanonut, että kun no eläimet puhuu hirveän paljon, itse ollaan Maaritin kanssa olla erittäin eläinrakkaita ihmisiä, meillä on niitä valvovartija koiria, niin ne kun on semmoisessa omassa aittauksessa ja sitten aina välillä kun on työviikko eikä kerkiä aina niiden kanssa olemaan ja sitten kun ne oikein niillä on sisäinen kello, ne tietää, että no nyt on ukolla vappaat alkamassa ja meet ensimmäisenä vappa-aamuna, kun ne on siellä häkiovien takana, ne ilosta ne jo pomppii ja se säppii, kun minä aukasen aina, niin se ovi lentämällä lentää auki ja ne koirat juoksee ja voi että ne on täynnä riemua ja iloa siitä vapaudesta. Ja entäs meillä, kun meillä kolkatalla pelastuksen säppiin oikein revästiin auki kerta kaikki ja sitäkään ei saanut mikään muu aika kuin Kristuksen Jeesuksen sovitustyö. Se todellinen pelastuksen säppi aukesi. Katsotaan tämmönen vielä kuin psalmi 33 ja 2. Siellä sanotaan näin, että ylistäkää Herraa kanteleilla, soittakaa hänelle kymmenkielisillä harpuilla. Ja tätä jäi makustelemaan, että kymmenkielistä harppua, että mikä on ystävät sinun ja mikä on minun omakin, mikä on meidän ylistyksen harpun tila tänä päivänä? Onko se sitä, että se on mennyt kaiken, elämä on raskasta välillä, ja mä aika useinkin. Tämä meille ei ole luvattu helppoa tietä, ei tämä helppo tie ole tämä uskon tietä. Mutta onko tämä elämän kaikki tämä taakat ja kaikki, niin onko se katkonut meiltä jo ne ylistyksen kielet, ne 10 kieltä, että ei ole enää mitään mitä soitella ylistyksen kieliä. Ja tänään mä haluan meitä rohkaista kasvattamaan muutaman kielen eteen siihen meidän ylistyksen harppuun. Ja yksi kieli on tämmönen kuin pelastuksen kieli. Roomalaiskirje, katsotaan 8, luku 8 ja 1-2, 2 ensimmäistä jaetta. Mä oon tuttua kauraa varmasti meille. Niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat, sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Tämä raamatukotus mikä niin kasvattaa jo väkisellä meille sen yhden ylistyksen kielen sinne harppuun. Ei ole mitään kadotustuomiota.
Ja niin kuin sisko tuossa alussa just sanoi, että kyllä välillä me lankeilla, kyllä voi sanoa välillä, että on itselleen tänne kunnolla turvalleen tässä uskon tiellä, mutta kun me tullaan taas sinne ristin luokse, tehdään parannusta, hän antaa synnit anteeksi, veri pesee, se pesee koko ajan, ei ole muuta pesuainetta kuin tuo Jeesuksen veri. Näin se menee. Ja toinen kieli, katsotaan Johanneksen evankeliumista, luku 14. Luku 14 ja otetta sieltä 18-19. En minä jätä teitä orvoiksi, minä tulen teidän tykönne. Vielä vähän aikaa, niin maailma ei enää minua näe, mutta te näette minut, koska minä elän, niin tekin saatte elää. En minä jätä teitä orvoiksi, vaikka joku olisi tässä uskon tielläkin, että ei ole tuntuu, että ei ole ystäviä, ei ole enää ehkä isät, äidit elossa, ei ole siskoja, veljiä välttämättä, niin kuin fyysisiä siskoja, veljiä, mutta Jeesus ei jätä ketään omaa orvoksi, ei ketään. Hän vie meidät taivaan kotiin. Hän on antanut pelastuksen ja siinä on jo toinen kieli, mitä haluan tässä nyt meille kasvattaa näin täällä Raamatupakilla. Vielä yksi kolmas kieli otetaan tähän vielä. Katsotaan vielä edelleen, ollaan Johanneksen evankeliumissa luvusta 10, otetaan 28-30. Ja minä annan heille iankaikkisen elämän, ja he eivät ikinä huku, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Minun isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kaikkia, eikä kukaan voi ryöstää heitä minun isäni kädestä. Minä ja isä olemme yhtä. Ei tule kukaan ryöstämään, ei kukaan. Tuo on ikuisten käsivarsien vara, jotka on lävistetty minun ja sinun vuoksi, siskot ja veljet, niin noista käsistä ei kukaan varasta, kun me pysymme Kristuksessa tai Jeesuksessa. Hän ei hylkää kettää. Tässä on semmoisia kieliä kyllä, että kyllä nämä pistää jo ylistämään. Kyllä nämä pistää jo sen sisäisen ylistyksen tulemaan. Ja niin kuin vielä yksi hengellisen laulun sanat menen, että menen Jeesuksen luokse, enkeli joukko mun noutavi pois, minut liitetään pyhien joukkoon, mustat mullat ei estää mua voi. Ei voi, ei mikään pimenevä, ei multa pauku, ei mitkään voi estää sitä, että Jeesus vie meidät kotiin. Saamme laskea se ankkuri sinne kristallivirta ja astua rannalle Jumalan maahan. Ja lopetan tämän puheeni tämmöisen kohtaan kuin Jobin kirjasta 19.25-26. Mutta minä tiedän lunastajani elävän, ja viimeisenä hän on seisova multien päällä. Ja sitten, kun tämä nahka on yltäni raastettu, ja olen ruumistani irti, saan minä nähdä Jumalaa. Tähän päätän tämän puheen. Siskot, veljet, meille on annettu tulevaisuus ja toivo. Kilvoitellaan viimeiseen asti, pysytään Kristuksessa, Jeesuksessa kiinni. Vaikka välillä menee heikommin, langettaa, niin noustaa, ei jää matkaamaan. Noustaa aina ja mennään eteenpäin ja tuetaan toisiamme. Kiitoksia. Aamen. Lauletaanpa nyt kuitenkin tähän väliin ja en malta olla käyttämättä pientä puheenvuoroa niin tämän jälkeen, kun tuli se minun aihe sinne esiin. Thank you.
samoin henkeni yhtyi. Jälleen sieluni silmin sua katselen. Olen rakkauden Jumala, sinulle tahdon puhua. Sulle isäni annan sydämeni kiitoksen. Samoin henkeni yhtyi kiitokseen. Jälleen sieluni silmin sua katselen. Olen rakkauden Jumala, sinulle tahdon puhua. Isäni alla sydämeni kiitokseen. Minä ihmettelin tuota Taipaksen mielenkiintoista mielenmuutosta, kun mulla oli varattuna jo vähän ajatusta tälle ilta, että tuosta se tulloo hyvää puhe, mutta Taipaksen sanoi, että ei se siitä tule, kun se tulloo tästä. Ja sitten kun minä ajattelin, kun miksikä tämä on näin älyttömän lyhyt, niin sitten siihen annettiin vastausta, ei sen tarvitsekaan pitempi olla, kun täällä on muutakin sisältöä tässä ilmassa. No joo. Tämmöinen ajatus tuli, että he tulivat. Raamatussa lukee näin, ja he tulivat. Niin. Ja Luukkaan evankeliumissa on sitten tämä ajatus, mitä olisi tuleminen. 5. luku alusta. Ja kansa tunkeutui hänen ympärilleen kuulemaan Jumalan sanaa. Ja hän seisoi Genesaretin järven rannalla. Niin hän näki järven rannassa kaksi venettä. Siis kaksi venettä. Mutta kalastajat olivat niistä lähteneet ja huuhtoivat verkkojaan. Hän astui toiseen niistä, joka oli Simonin, ja pyysi häntä viemään sen vähän matkaa maasta. Hän istui ja opetti kansaa venheestä. Mutta puhumasta lakattua hän sanoi Simonille, vie venhe syvälle, heittäkää verkkone avajille. Niin Simon vastasi ja sanoi hänelle, mestari, koko yön me olemme tehneet työtä, emmekä ole mitään saaneet. Mutta sinun käskystäsi minä heidän verkot. Sen tehtyä he saivat kielletyksi suuren joukon kaloita ja heidän verkkonsa repeivät. Ja he viittasivat toisessa venheessä oleville tovereille, että nämä tulisivat auttamaan heitä, ja he tulivat. Ja he täyttivät molemmat venheet niin, että ne olivat uppoamaisilla. Kun Simon Pietari sen näki, lankesi hän Jeesuksen polvin eteen ja sanoi, mene pois minun tyköäni, Herra, sillä minä olen syntinen ihminen. Sillä kalansaaliin tähden, jonka he olivat saaneet, oli hämmästys vallannut hänet ja ne, jotka olivat hänen kanssaan. Ja samoin myös Simonin kalastuskumppanit, Jaakobin ja Johanneksen, Sepedoksen pojat. Mutta Jeesus sanoi Simonille, älä pelkää, tästä edes sinä saat saaliiksi ihmisiä. Ajattelepa, se oli Pietari vene, kieltäjän. Miekalla heiluja vene. Voi, olisikohan se toinen vene ollut parempi? Eräs hengellinen laulu laulaa jotenkin näin, että on muuan laiva matkalla täällä aikain ulapan, sen nimi seurakunta on ja suunta Jumala. Onko tuttu laulu? Minä opin sen jo tämän korkosana. Jeesus antoi tässä Pietarille selvät ohjeet, toimin näin.
Vie venhe, heitä verkot ja tulee kaloja. Mutta ne ajattelepa sitä ennen ne venheet, niin ne oli heitetty jo vähän niin kuin oma onnensa nojaa, että ei tästä tule mitään. Täältä kalastus loppu. Evankeliointi ei kannata. Nykypäivän seurakunta. Eikö totta? Sitten Johanneksen evankeliumissa kans kerrottaa siellä, että toiset tulivat avuksi. Tässäkin kerrottiin, että toiset tulivat avuksi. Siellä on toinen kalastusihme sitten Pietari Sankokke, kun Jeesus on jo käynyt haudan ja ristin kuoleman ja hän on kirkastetussa ruumissa ja sitten hän maistelee sekä siellä vähän kallaa ja paisteleekin sitä ja asettelee opetuslapsille sitä. Ja kuinka ollakaan Pietari oli jo tavallaan jättänyt vähän tätä uskoelämää, että kerta kaikkiaan tästä ei tullut mitään. Jeesus menee ja uuden kutsu antaa tavallaan, että tiedätkö Pietari niin kuin minä sanon. Mene nyt sinne ulapalle ja heitä tuohon 50 metrin päähän ne verkot. Ja Pietari varmaan muistaa, ei niin muuten, näin käskettiin ennenkin tehdä. Ja sitten muistatte, joo, Jeesus teki. Minä uskon, että Pietari varmaan näytti tällä kertaa, tätä te yhteistuumin saatte. Teille annetaan valtavasti kaloja, jakaakaa, älkääkä ahnehtiko. Minun vene tai minun kalat tai minun vene. Ja jakaakaa ne kalat, äläkkää oloko katteellisi niistä kaloista. Niitä riittää joka ikiselle, on maailma suuri meri, jolla moni kalastaa. Ken verkoillaan, ken vetäin nuotan paulaa. Ja niin edelleen. Kaikille kaloja riittää, kaikille yhteistä on. Joka vene arvokas ja niitä kaikille niin kun, sitten sitä homma riittää. Pietari opetettiin kuulemaan ja toimimaan oikein kuulemansa mukaan. Kun Jeesus sanoi, että heittäkää nyt ne verkot sinne. Ajattelepa, jos Pietari olisikin heittänyt toiselle puolelle tyhjän tapasi. Niin kuin monesti me seurakunnasta me heitettiin ihan väärälle puolelle tyhjä tapatta. Sitten sitä pestää niitä verkkoja sieltä, että joo, tässä on sitten kolehtihaavit ja kaikki ei ole tullut mitään. Kaikki on tyhjää. Mutta kun me kuunnellaan korvilla ja sydämen korvilla, mitä Jeesus sanoo, niin jonakin päivänä voi olla, että pitää huuttaa, että tulukkopas helpottaa seurakuntakin ja kaikki muut seurakunnat tähän kaverissa, että nyt verkot on niin täällä, että repimään pitää. Ja saattaa ne vähän reppeilläkin. Ne kohta mä vapiksen sitten, kun siitä heitän pikku ajatus. Ajattelepa, kun Jeesus sanoo Pietarille, että saat saaliiksi ihmisiä. Ja tällä tavalla yhdessä vejätte heidät rannalle veneen sinne. Pietari varmaan ajatteli, että mitenköhän ne ihmiset tuohon Genesaretin järveen on kivuttuuttu. Miten ne mahtaa olla tuolla, että miten kummassa minä tuolla verkolla. Tuskin se älysi yhtä se enämpi. Saat saaliiksi ihmisiä. Ennen kuin sitten myöhemmin oli Pietari varmaan ihmisenä ihmisiä. Miten niin ihmisiä? Ei tämä mitkä uimala on. Sitten myöhemmin Jeesus kuljettaa näitä opetuslapsia ja apostoliksi heidät nimeijä siellä Luukka-evankeliumin 6. luvussa. Ja sitten kun helluntai-aikaan tuli suuri kalansaalis, kun kaikki oli mänty nämä jutut ja Pietari oli oppinut, että hetkinen saaliksi ihmisiä. Ja kun oli kastettu pyhällä hengellä ja Pietari meni sitten ja avasi suunsa ja pikkusen kertoi, että Jeesus on sitten herrojen herra ja hän on ylösnoussut ja hän elää edelleenkin. Jumalan voima oli hänen kanssaan. Hän teki juuri niin kuin Jeesus oli hänen sydämelle puhunut ja hän meni sinne pyhäkkön. Ei sinne tälle pyhäkön paikalle, sinne ei päästetty puhumaan kuin ylipappi. Ehkä synagogassa sitten olisi päässyt puhumaankin. No joo. Mutta Pietari teki sitten juuri niin kuin hän oli pyhässä hengessä kokenut. Meni ja avasi suunsa ja kuinka suuren kalan joukon saali hän sai kuin 3000 kerralla. Ja heti ne perkattiin sitten, kun kastealttaassa upotettiin ja pistettiin sitten uusiksi kaikki. No Heikki puhuu tuosta katiskasta. Ja minusta me ollaan tämä vapis niin kuin pikkuinen katiska. Ja riittää vain kun katiskan silmässä edes on kiinni, niin se ei ole on niin kuin ihan hyvä, ei ole totta. Ja kyllä minä sanottaa, että tämä pieni katiska välillä on jytissytkin. Minä olen nähnyt, kun Jumalan henki täyttää ja oikein kunnolla hauvit potkii, että kyllä täällä on jytinä ikään, eikö totta?
Megamahtavia hetkiä on saatu olla ja uskotko, että ne pinssit meille jaetaan taivaassa? Siinä kun astuttaa ja kultakadulla ensimmäisen kerran pyyhkästään jalat siihen kultaseen rappussa ja nähdään, että sinne ne varmasiet nyt tehdään. Ja siinä vaiheessa, kun Jeesus sanoi, että tervetuloa kotiin, minun morsiameni, niin tuntui se kuule mahtavalta ja sitten pannaan kultakruunu päähän ja lähdetään kävelemään. Nyt joku yhtiön lippalaki joskus tuntui hyvältä, niin kun se ilmaisikin saa. Arvoppa sitten, kun saadaan kultakruunu päähän ja lähdetään kävelemään. Minä muistan ne ajat, kun meitä oli pari pientä kallaa ja Herra oli leipämme. Mutta me tuottiin säännöllisesti itsemme joka ikinen kerta siihen katiskalle ja me toimittiin niin kuin oli hyväksi nähty ja koettu. Ja heitettiin verkkoa torilla ja heitettiin milloin missäkin ja nyt on älyttömän hyvä nimittäin tämä pitkä vuotta. Minä olen huomannut, että se kalastaa älyttömän pitkästi ja kaukaa. Ja on voi pitkä pohjattu, että siellä särkiä on hyvä potki, eivät tukenu sinne. Tämmöinen ajatus tuli tästä kalastuksesta ja minä uskon, että tämä oli pikkuinen niin kuin jatko siihen Heikin ajatukseen, että sinnikkästi kalastetaan, kun saadaan se Herralle, että näin se on tehtävä. Huolehittaa siitä, että joka airolla on soupeja. Ja kun alkaa tämä verkko reppeä, niin sitten soitetaan naapurille, että tulukkohan työhön ja ottaako osa näistä särkkistä. Eihän nämä sovi ennen opiksi. Tämmöinen ajatus. Laitetaan laulu ja sitten oli puhe, että Maaritti jatkaa siitä omalla ajatuksella ja mennä eteenpäin. Ja kerättää rahat pois. Kaikki tyttää on ja turhaa, ilman sua.
sua taivas aina pilves on, vaan kun sinä mua matkallani ohjaat. En voi koskaan olla täysin onneton, onneton ilman sua. Ilman sua elän itselleni, toiset unohtan. Ilman sua muitten ohi kiirumaan. Ilman sua ilot vaihtuvat ja onni katoaa. Ilman sua ei voi kukaan rakastaa. Ilman sua kaikki tyhjää on ja turhaa. Ilman sua taivas aina pilves on. Kiitos Herralle. Oli ihan rauha. Ilman sua. Ilman sua. Joo, mulla tuossa nousi ihan tuommoinen penkissä ajatus tuosta uudesta syntymisestä, että ehkä minä sen nyt kerran, kun musta tuli aivan ihanaa. Tässä alkaa olla niitä pikkutyttöjä ja pikkupoikia. Ja tuli mieleen just se aika, kun synnyin uudesti ylhäältä, kun yksin siellä, yksin kotona. Siellä ei ollut ketään, ja sitä Jeesus tuohon huutamaan, tässä olen. Otan minut. Ja se oli niin jännittävää sikäli, että mulla on sieltä lapsuudesta semmoinen nukke, Ullatutteli nimeltään ollut mukana. Se on mulle hirveän rakas, siis lapsena sain äidiltä sen, ja se on mulle tosi rakas. Ja se on niin ihmeellisesti kulkenut koko tämän matkan tähän ikään asti. Niin se on jotenkin käsittämätöntä siitä, että se vaan on tullut ja kulkenut mukana. Joskus hänen nukke jää sinne matkalle ja rikkoontuu tai muuta, mutta tämä Ullatutteli ei koskaan minun rikki, vaan se on aina kulkenut mukana. Ja silloin kun mä synnyin uudesti ylhäältä, niin kun se tapahtui mulle se Jumalan suuri ihme siellä kotona, että yhtäkkiä humanus kävi vaan, kun minä nostin kädet ylös, että tässä ole Jeesus, ota minut nyt. Ja silloin kävi semmoinen humahdus, se meni ihan koko mun läpi kehon. Ja sitten mä ajattelin, että hetkinen, kukas minuun nyt tuli asumaan, mitä mulle on oikeasti tapahtunut, mä en ymmärtänyt sitä silloin. Mutta se oli ihana siinä mielessä, että mä olin ihan kuin toinen ihminen. Kaikki silmät oli ihan, mä katsoin vaan ulos, että olin kamala harmaata ja entinen Maaritus sanoi, että voi kauheeta, kun on tommonen ilma ja rutin. Mä vaan, että niin kun ne puut tarvii sitä kosteutta, että onpa ihanaa. Siis aivan käsittämätön, ihan napstosta muutos. Kun Pyhä Henki tuli, nyt ymmärtää jälkeenpäin, tuli minuun asumaan, niin se oli konkreettinen muutos. Se oli aivan ihanaa, vaikka mä ihmettelin sitä kaikkea. Mutta sitten se, mitä siinä muuta tapahtui, eli Pyhä Henki johdatti hakemaan minut sen Ullatutteli nuken. Mä ajattelin silloin, että voi hyvänen aika, kun joku näkisi, niin kyllähän tuo on ihan mennyt sekaisin tuo ihminen. Kun tässä nyt on 27 vuotta aikaa, niin se tapahtui. No, sitten otin sen Ullatuttelin viereen istumaan. Tämä on ihan ihmeistä. Ja mun piti ottaa Ullatuttelilta sieltä nukelta vaatteet pois ja viedä sitten vessan ammeeseen ja kylvettää. Se oli näin konkreettista, kuulkaa. Kylvettää pesiin puhtaaksi oikein saippualla ja eihän sitä jossain aina kulkenut katoa mukana. Se oli musta ihan. Ihan ja matkauheet, ei vaan kukaan näe, että mä siellä nukeen kanssa leikin tuon ikäisenä aikuisena ihmisenä. No, kylvetin Ullatuttelin ja otin sitten pyyhkeeseen ja kuivasin ja sitten löysin kaapista ihan uudet vaatteet. Eli mä olin siis jotenkin säästänyt niitä lapsena, kun oli se, tämä Ullatutteli, se on lapsena, niin mä säästin tiettyjä vaatteita. Ne vaatteet oli kulkenut niin kuin mukana. Niin kun mä otin ne vaatteet pois ja kylmätin, niin sitten piti vaihtaa toiset vaatteet, puhtaat vaatteet päälle.
Ja mä en tajunnut sitä sillä hetkellä. Ja sit mä menin istumaan sinne olohuoneen sohvalle, niin mun piti ottaa se ulotutteli siihen viereen. Ja yhtäkkiä mä tajusin sen, mitä se tarkoitti. Eli tuli tuossa äsken mieleen, että kun minä uudesti sain syntyä ylhäältä, niin minä tulinkin yhtäkkiä pikkulapseksi ja pikkutytöksi. Ja se ullatutteli oli niin kuin tavallaan, se oli niin kuin konkreettinen niin kuin merkki siitä, että Jumala pesi puhtaaksi, siis pyhähenki, minulla oli niin kuin vertauskuvainen tämä nukke siinä, pesi puhtaaksi, piti kylvettää vestä puhtaaksi ja vaihtaa uudet vaatteet. Silloin mä tajusin, että mulle itselle oli tapahtunut tällainen. Täydellinen uudesti syntyminen ylhäältä. Ja se oli mulla ihan mahtava tapaus. Siis sehän ihan siis menee ihan yli hilseen. Se on niin yliluonnollinen asia ja niin konkreettisen voimakas. Jumala tietää, kenelle hän mitäkin antaa, koska mä oon aina ollut sinne jästipää, että Jumala on täytynyt näyttää mulle asioita. Muuten minä en niin kuin usko tai tajua koko tämän juoksun aikana, koska mä haluan elää uskoa niin, että mä tiedän, että se on totta. Se ei ole vaan joku kirja tai joku satu tai joku juttu, vaan mä oon sanonut hänelle, että mä haluan nähdä sinut, Jeesus. Mä haluan niin kuin käydä ihan toteen tämän Jumalan sana, mitä tässä sanotaan, että se tulee mun elämään niin kuin todeksi. Että mä elän niin kuin, että mä en ole mikään joku sellainen, että mulla on vaan joku sana ja mä jotenkin peitän itteni tai muuta, vaan se, että se on mulla niin konkreettisesti tässä. Että oon käynyt taivaassa, oon nähnyt Jeesuksen. Hän on niin kuin konkreettisesti mun kanssa ollut ja näyttänyt paljon asioita ja unia ja näkyjä ja niin poispäin. Ja johdattanut sinne ja tänne ja tämä johdatus on ihanaa, kuinka se on tärkeä. Niin kuin sanakin sanoi, että kun me rukoilin kuljemme, niin hän on luvannut johdattaa. Se on todella tärkeä se rukous. Sitä ei saa millään tavalla laiminlyödä. Ja mä oon kehottanut vielä tänäkin päivänä monia ihmisiä, että teet mitä hyvänsä, menet minne hyvänsä, niin rukoile ensin. Ja hyvä on, että heti aamulla, niin kuin minäkin aloitan, heti rukouksella kiitän tästä päivästä ja pyöränkin, mitä sinä haluat, että tänään tehdään, ketä minä tapaan ja minne minä menen ja mitä minä puhun, että käytä minun suutani ja jalkoja ja käsiä. Ja mä annan niin kuin hänelle sen luvan. Ja sitten lähden siihen, miten Herra sitten johdattaa. Istu vaikka paikalla ja odota Herraa, että tässä mä nyt istun ja mitä sulla sitten on. Ja olen vaan levossa ja rauhassa ja sitten teen ja sitten toimin. Ja se on ihmeellistä ja ihanaa nähdä, miten Jumala johdattaa. Se on niin valtavaa se Herran johdatus, että jos me näin toimitaan ja aina kuljetaan rukoilen, mäkin aina vaikka, että no mihinkään kauppaan mennään. Tää voi monesti tuntua ihan, mulla on niin hulluja juttuja, että mä kaikkea voisi kertoa kaikille, kun minä rukoilin koko aika, että mihin mennään ja koska mennään. Ja se on niin tarkkaa sitten se johdatus, että oikeassa paikassa oikeassa aikaan. Toki mullahan on nämä monenlaiset Herran koulutukset takana kun on sinne merten taksekin lähtenyt ja muuta. Mutta se, että se on edelleen niin kuin voimassa, että ne ohjeet on, että rukoilin kuljetaan. Ja jotenkin tämä oli ihana kuulla ja sitten, että me saadaan niitä kallansaaliita, niitä Pietarin kallansaaliita. Ja se on niin kuin, missä me ikinä mennään, kuljetaan kujilla, aitovierellä, naapureissa. Siis meillä on koko aika, me ollaan niin kuin todistus tälle maailmalle, kun sä avaat suus ja uskallat olla rohkea ja mennä kertomaan sitä ihanaa ilosanomaa. Varsinkin nyt tässä ajassa, missä tämä maailma, niin kuin sanoit, niin pimenee todella hirveästi ja koko ajan näkee näitä järkyttävämpiä juttuja. En minäkään katsele uutisia eikä muuta, koska Herra on sen sanonut, että älä katsele sinne, mutta aina silloin, kun kuitenkin vähän lärää Facebookia ja sieltä nettiä, niin aina jotain tulee äskenkin justiin tuossa huomasin, että ihan Turkissakin on tapahtunut näin ohkoin. Että niin kuin joka puolella tuntuu, että rytisee näitä kaiken näköisiä, mutta ne on vaan, se lukee siellä Matteus 24, että vaikka me rukoillaan asioita, mutta nämä vaan ne tapahtuu niin kuin kirjoitettu on. Se on Jumalan määrämä sallima asia ja sille me ei oikeastaan voida mitään. Mutta se, että meidän täytyy tietää, että miten me vaelletaan, kenen kanssa me vaelletaan ja miten me vaelletaan. Niin musta oli aivan ihana tuossa penkissä nousu. Se ei mulla ollut mitään tämä enempää jo tälle illalle mitään ollut, mutta tuossa penkissä nousi se ihana uudesti syntyminen, mitä ei voi koskaan niin kuin unohtaa, että näin tarkka Jumala on, että hän käytti niin kuin sitä nukkea tässä, niin kuin, että näin hän teki mulle, vaikka minä en nyt sinne kylpyyn mennyt, mutta se oli siis vertauskuvainen siinä, mitä mulle tapahtui. Ja siitä lähti tavallaan se kasvun tie. Että mehän koko aika kasvetaan, Jumala haluaa kasvattaa meitä, muuttaa meitä, ohjata meitä,
rohkaista, lohduttaa kaiken näköistä. Me kasvetaan sitä pikku tytöstä ja pojasta, mikä hetki oli meille jokaisella silloin, kun uudesti saanut syntyä ylhäältä. Niin me aletaan kasvamaan. Jumala meitä kasvattaa, jos me tullaan hänen tykönsä ja pyydetään erinäisiä asioita. Niin kuin minä, tämmöinen tyttö on, että Herra, ota kaikki roskat pois ja kaikki, mitä haluaa vapaa kaikista jutuista. Niin kyllähän se Jumala tarttuu niihin asioihin. Ja välillä mennään aika muista polvikoulua ja verikyyneltietä ja veriset polvet ja muuta vastaavaa, mutta silti se on paras tie, mitä Jumala meissä itse kussakin tekee, miten hän meitä itse kutakin kasvattaa, koska meillä on jokaisella se omanlainen historia, vaikka hän teki niin kuin, hän antoi meille synnit anteeksi ja voitti saatana vallan ja voiman siellä Golgatan ristillä, ja meillä Jeesuksen veri on se, joka meitä puhdistaa, parantaa. Ja sitä Jeesuksen verta tänä lopun aikana kehotan sinua kyllä vaan niin kuin mä sanon joka aamu, kiitos Herra, että anna verensuoja ja sota asuu joka päivä kun lähden liikenteeseen. Mm-hmm. Että se verensuoja kuitenkin on hyvä pukea päälle ja niin kuin sanankin mukaan sitten sota asuu. Mutta jotenkin se on, meillä on kuitenkin hirmu ihana tie. Meillä on hirmu ihana päämäärä. Me saadaan olla Jeesuksen omia ja me saadaan aina tulla ristin ääreen pyytämään meille apua, taikka voidaan pyytää anteeksi, jos ollaan jotain tehty semmoista asioita, että musta on ainakin, mä ihan rakastan aina tulla Herran luokse, että jos mä oon jotakin ajatellut tai sanoin tai teoin tehnyt, niin Herra, anna mulle anteeksi. Ja sitten jos on jotain muuta anteeksi pyydettävää, niin menee sitten vaikka pyytämään siskolta, veljältä anteeksi. Että se anteeksiantamus on se vapautuksen tie, että me yhtä olisimme niin kuin Jeesus haluaa, että me ollaan yhtä. Ja tänä aikanakin, mitä mä täällä Kuhmossa nyt on ollut 6 kuukautta asuneena vähän yli, niin kyllä mä sanon, että Jumala on minuakin kovasti muuttanut. Tuolla kun minä kammiossa olen ja rukoilen sitä, mitä näen ja mitä kuulen ja miten vaellan täälläkin, kun Jumalahan on mut tänne lähettänyt, niin mä näen paljon asioita, miten Jumala koko ajan tekee niissä jokaisessa työtä ja seurakunnissa ja minussa itsessäni myöskin, kun on ollut aikamoinen ryöpytys, kun tänne tuli, mutta onneksi meillä on joku, joka kasvattaa meitä ja luo koko ajan uutta niin, että me voisimme toinen toistamme rakastaa. Kiitos rakas Jeesus siitä, että sä oot niin hyvä. Sä oot niin ihana ja hyvä ja kiitos Jeesus, me saadaan sinua rakastaa koko sydämestä, hengestä, sielusta, ruumiista, kokonaan Herra. Ja Herra, jos joku vielä kulkee niin kuin ontuen, että toinen jalka ontuu, niin Herra, nosta tämän henkilön jalka niin, että Herra, molemmat jalat on siellä Kristuskalliolla. Että sä sen ontuvan jalankin, Herra, nostat sinne kalliolle niin, että ne kestää ne jalat kävellä, Herra, tätä sinun viitottamaa tietäsi. Se ei Jeesus aina ole helppoa, niin kuin meille ei ole helppoa teiltä luvattukaan, mutta se on maailman paras tie, koska sinä meitä autat, sinä meitä nostat, sinä meitä kannat, sinä autat, sinä rohkaiset, Pyhä Henki, sä oot semmoinen ihana lohduttaja, totuuden henki, että me totuudessa vaeltaisimme ja kuljemme Herra sun kanssa, sun viitottamia teitäsi. Herra, kiitos, että kosketat tässä hetkessä jokaista täällä olijaa ja myöskin netin ääressä olijaa. Herra rakas, sä näet meidät jokaisen. Me olemme kaikki tämmöisiä vajavaisia astioita, mutta kiitos siitä, että sinun Pyhä Henkesi meitä kasvattaa, vie eteenpäin joka päivä. Ja me saadaan ottaa sinulta vastaan ne asiat, koska sä oot hyvä isä, joka haluat antaa meille hyviä asioita. Sinä rakastat meitä niin paljon, että sinä haluat kasvattaa, vaikka joskus menee kipujenkin kautta, mutta silti Herra, se on sinun rakkauttasi. Se on käden ojennus sinulta meille, että me voisimme Herra ymmärtää sinun sanasi ja sinun totuutesi ja se mitä isä sinä haluat, että me tekisimme. Se kaikki on valtavaa lahjaa meille, että Herra sinä Herra meitä jäät hoitamaan myöskin tänä iltana täällä ja kiitos rakas Jeesus, me saamme sinua korottaa, sinua ylistää, sinua palvoa. Anna meille Herra ymmärrystä nähdä, kuinka pyhä sinä olet. Kuinka pyhä kolmiyhteinen Jumala sinä olet. Ja kuinka sinä rakastat Jeesus meitä jokaista. Mä Herra pyydän, että sä kosketat jokaisen sydämen tilaa. Herra kosketa ja avaa Herra sydämen lukot. Herra vapauta Herra niistä taakoista ja murheista, jota painaa sydäntään.
joka tuntuu, että en jaksa, niin Herra, kiitos sun sanankin sanot, avuksesi huuda minua hädän päivänä. Niin minä tahdon auttaa sinua ja sinun tulee kunnioittamaan minua. Kiitos Herra, että kosketat pyhässä hengessä jokaista täällä olijaa ja netin ääressä. Että Herra, me saisimme sinua kirkastaa, Herra, enemmän kuin koskaan ennen tässä ajassa. Ja Herra, anna meille semmoiset silmät, jotka näkee taivaallisiin, jotka kuulee korvilla, Herra, mitä sinä puhut. Ja myöskin se, että me toteutaisi, Herra, sinua, mitä sinä puhut ja pyydät tekemään. Herra rakas, auta meitä, armahda meitä, armahda Herra Suomen kansaa. Herra, sä näet, missä ollaan nyt tällä hetkellä. Herra, armahda ja auta, Herra, sinä. Tule pyhä henki ja kosketa meitä jokaista sinun rakkaudellasi, joka murtaa kaikki ne muurit ja ne kahleet. Mitä vielä, että on joku, pitää vielä laittaa jotain elämästäsi pois, niin tee se Herran kunniaksi. Jos pyhä henki sinulle puhuu jonkun asian, en tiedä onko se tässä huoneessa vai jossain netin ääressä, joku henkilö tai useampikin henkilö, niin sä oot miettinyt joitakin asioita, että mitähän mä tälle teen, niin Herra sanoo sinulle, että laita se pois. Laita se pois. Laita se Jeesuksen tähden pois. Sillä se ei ole Herran antama asia sinulle. Ja hän haluaa puhdistaa sinun astiasi. Hän haluaa siunata sinua. Hän haluaa parantaa sinut niistä vaivoista, niistä rautakahleista, jotka on kierrottu sinun jalkoisiin. Hän haluaa sinut vapauttaa ja laita pois kaikki ne, mitä sieltä menneisyydestä on tullut, jotka sitovat sinua. Heitä ne pois Jeesuksen nimessä ja maahanvuotaneessa Golgatan veressä. Kiitos Herra, että sinun veresi riittää. Jeesus, sinun veresi riittää puhdistamaan ja vapauttamaan. Kiitos Herra, että kosketat ja vapautat ja autat Herra sinun lapsiasi. Kiitos Herra Jeesus, mä huudan sun puoleen sisään, että sä vapautat ja autat Herra ja avaat silmiä ja korvia. Herra kuulemaan sinun äänesi Herra tässä ajassa, että me saatais olla niitä pasunan ääniä ja huutaa. Tule Herra Jeesus Maranaata, auta meitä Herra, auta vielä ja armahda Herra meitä. Kiitos Herra, että se on niin kalliin veren Herra sinä vuodatit Golgatalla. Kallis veri Jeesuksen, se on kalliimpi kuin mikään muu, mitä tämä maailma antaa. Maailma ei anna sinulle yhtään mitään, mutta Jeesus antaa elämän, tulevaisuuden, toivon. Ja hän parantaa sinun sairautesi, usko ainoastaan, niin tule terveeksi. Rukoile Jeesusta ja pyydä häntä sydämesi asumaan. Anna elämäsi hänelle. Tänään on pelastuksen päivä. Tänään on pelastuksen päivä. Jätä kaikki muut ja tule Jeesuksen luokseen. Kiitos Herra, että sinä pelastat ihmisiä. Kiitos Jeesus. Kiitos verestäsi Jeesus. Kiitos pyhä henki. Kiitos rakkauden henki. Armon henki, rauhan henki, lohdutuksen henki. Kiitos Herra, kiitos Jeesus. Sinua me kiitämme. Sinulle me annamme kaiken ylistyksen ja kunnian. Kiitos pyhä henki, että sinä koskettelet ihmisiä. Sinä sen Herra teet. Ei kukaan ihminen, ei yksikään ihminen. Mutta sinä voit, Jeesus. Sinulla on, Herra, kaikki mahdollista, niin kuin sun sanakin sanoo. Mikä ihmisille on mahdotonta, on Jumalalle mahdollista. Kaikki on Jumalalle mahdollista, kun sinä pyydät Jeesusta elämääsi ja pyydät häneltä apua sairauksiisi ja uskot sen todeksi. Hän myös parantaa muiden lääkäreidenkin kautta, mutta ensin rukoile häntä. Hän johdattaa sinua, minne tulee mennä. Kiitos Herra. Kiitos pyhä henki sanastasi. Kiitos Herra, että jäät siunaamaan tätä loppuiltaa. Kiitos meistä jokaisesta Herra. Me ollaan jokainen niitä kultakimpaleita Herra sinulle. Sinun silmissäsi Herra, vaikka ei oltaisi ihmisten silmissä yhtään mitään. Mutta Herra, sinä katselet rakkauden katseella, rakkauden silmillä meitä jokaista.
ja haluat auttaa. Ja Herra, sä sanot, että olkaa yhtä. Älkää riidelkö, älkää panetelkö, älkää puhuko toinen toisista se selkäpierustoilla kadun kulmilla. Hora sheri hara passendere kesa, shokora halla viera. Kiitos Herra, jokainen tekee tili Jumalan edessä teostaan. Kiitos Herra. Kiitos Herra, armahdat meitä vielä Herra. Muuta meidän sydämemme tila Herra. Muuta kivi sydämen liha sydämiseksi Herra. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Pyhä Henki, mitä sinä teet. Ole ylistetty Herra Jeesus. Kunnia kuningas, kunnia kunnia Herra sinulle. Kunnia sinulle. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Olkaa rakkaat veljet ja sisaret siunattuja. Ja pysykää Jeesuksessa. Ja valvokaa, valvokaa. Kiitoksia Maarit. Oli hieno tuo nukkijuttu. Näin sen taivaan isä, kato, on räätälänyt meidän jokaiselle henkilökohtaisen uskokäämään. Meillä on kello jo käynyt niin, että minä Eevalta pyytäisin laulua ja sitten laulettaan kiitosvirsi yhdessä ja poistuttaa kahville ja sitten laulut tänne Lea sopivuoreen. Niin, jokainen sopi vuorollaan vähän käydä kertomassa ja jos äitillä on kanssa laulattaa pikku todistus, niin olisi ihan kiva. Rakkaudesta Jeesukseni laula, laulaa laupeudestaan. Asunnon on valmistanut Herra meille taivasaan. Kun me kohtaamme kerran, mikä riemu silloin täyttää taivaan maan. Kun me Jeesuksen näemme, ei juhla pääty milloinkaan. Usein täällä korpiretkillämme taivas peittyy pilviin, mutta taiston päättyessä lepon saamme Salemiin. Kun me kohtaamme kerran, mikä riemu silloin täyttää taivaan maan. Kun me Jeesuksen näemme, ei juhla pääty milloinkaan. Loppuun asti kaikki taiskelkaamme häntä riemuin palvellen. Palkkaa suuri taivaassa, ompi luona Jeesuksen. Kun me yhdymme kerran, mikä riemu silloin täyttää taivaan maan. Kun me Jeesuksen näemme, ei juhla pääty milloinkaan. Espäin riennä kruunu meitä ottaa luonaan kirkkaudessaan. Portista kun avoimesta käymme ikikunniaan. Kun me yhdymme kerran, mikä riemu silloin täyttää taivaan maan. Kun me Jeesuksen näemme, ei juhla pääty milloinkaan. Joo, lauletaanpa ja... Thank you.
pikkusen mennyt sarkoon sähkölemiseksi. Onko tuttu vaan? Sunnuntaina sitten ollaan Kajani Papiksella kello 13.00 ja sinne eteenpäin. Tervetuloa, jotka olette Kajanissa, niin mukaan suurella joukolla. Joo, rauha jääkköön yllesi leppäämään tulevan yöhön ja jatkoonkin. Jotenkin tunnen, että joku tarvitsee erityistä Jumalan rauhaa lähiaikona, niin julistan sinun elämäsi yllestä Jumalan rauhaa, ja, joka leppää sinun yllesi tästä eteenpäin pitkän ajan. Kiitos Isä, että kosketat sitä rauhatonta sydäntä Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja sulla kun on niitä rukkousaiheita, niin heitä itsestäsi merkki, niin minä jälleen edelleenkin siunaan sinua sitten Jeesuksen nimessä ja maahanvuotoneessa veressä ja kannan sua Herra eteen. Ollaanpa siunattu.